No niin, nyt ollaan päästy lähtemään kohti Helsinki-Vantaan lentokenttää. Kello on nyt 16.54 ja lento lähtee mihin aikaan? 20.25. Eli meillä on tässä nyt aika hyvin kuitenkin aikaa, että päälle 3 tuntia. Eli 2 tuntia tästä ajaa tonne kentälle ja sitten meillä on siinä vielä päälle tunti loppuaikaa. No niin, tosiaan meillä on nyt tämmöiset mikit käytössä. Me ihan ammattilaisina lähdetään nyt tonne. Pitää katsoa, että missä näitä sitten käyttää, kun siellä on noita varkaita sitten kans hyvin. Äänenlaatu saattaa olla hieman parempi, mutta tosiaan tossa tuli ihan tommonen yhtäkkiä juttu mieleen, että Selma oli syönyt kotona, mutta mä unohdin syödä, että siinä kävi nyt silleen. Mun piti sovelluksesta laittaa uutta versiota. Niin, tosiaan piti tuosta sovelluksesta laittaa vielä uutta versiota, kun meillä on sitten, onko se ensi viikolla tapahtuma tuolla Hämeenlinnassa. Niin mun piti sitä sitten, mä siinä koodasin ja sitten mä unohdin kokonaan syödä. Ja nyt mä en oo sit syönyt mitään tänään, että katsotaan nyt, että mitä mä keksin sitten tossa kentällä syödä. No niin, hyvin selvittiin ajoissa. Nyt päästy turvatarkastuksesta läpi ja kello on tosiaan, niin kuin tuossa näkyi, niin 19 tällä hetkellä. Joo, ja sitten me kysyttiin, että onko myös jatkolennoille tullut tieto siitä, että on pyörätuoli, niin ilmeisesti on, että ei tarvitse huolehtia itse enää siitä. Jep, se on ihan hyvä. No niin, nyt päästiin koneeseen vähän myöhästy. Siellä oli jotain tankkaushommia. Siellä odotettiin selkeästi, että kurssihinnat putoaa ja sitten tankattiin vasta. Mutta pitäis kuulemma kerätä ihan hyvin tonne jatkolennolle. Tuossa mainitsi, tai joku toinen huolestunut matkustaja kävi kysymässä, että mitäs nämä jatkolennot, että ei ole kuulemma pahasti myöhässä. No niin, saatiin taas tämmönen privakyyti taksi täältä ja se käy hakemaan tuolta meidän tuolinkin mukaan. No niin, nyt ollaan päästy tänne koneeseen ja nyt tässä alkaa tää niinku vähän realisoitua tai tää homma. Kulttuurisokki. Joo, kulttuurisokki, että ei täällä ihan älyttömästi niinku valkoihosia oo niinku meidän lisäksi. Tää onkin Etiopian lento, että niin. Sieltä sitten matkat kuuluu. Joo. Ja tosiaan joo, tässä on nyt 6 tunnin, 6,5 tuntia taisi olla lento ja sitten ollaan Etiopiassa ja sitten sieltä vielä vaihto ja sitten Kapkaupunkiin. Ja Kapkaupungissa tarkoitus olla joskus kello 1 päivällä huomenna. Nyt ollaan päästy viimeiseen koneeseen, eli Kapkaupungin lentokoneeseen. Siinä oli niinku yksi rivi meistä vieressä. Ja heti kun me tultiin koneeseen, niin se istui jo siinä. Ja se katsoi meitä molempia niin hirveän pitkään. Ja vilkuili siinä, sit kun me istuttiin, niin se koko ajan vilkuili, niin mä en tiedä mikä sillä niin oli. Aikuinen nainen. Joo. Mutta Joo, sit me lähdettiin vessaan siitä käymään. Mentiin molemmat samaan aikaan, mutta Selma meni niinku eka vessaan ja meidän siihen ulkopuolelle. Mulla oli koko ajan niinku, mä katsoin sinne meidän penkkeihin. Niin sit se nainen, heti kun, siis on koko matkan paikallaan 6 tuntia, heti kun me noustaan ja lähdetään vessaan, niin sekin nousee. Ja mä vähän rupesin miettimään sieltä, eikä hän vaan rupea meidän kamoja sieltä. Ja mä kattelin sit sieltä kaukaa, mutta ei se sit mitään. Ja sit Selma meni sinne takas paikoilleen, mutta vähän oli semmonen hämärä. joo. Semmonen huomio tuli tähän vielä, että se aiempi kone, niin se oli niinku melkein niinku pikimusta. Joo. Ja nyt kun tultiin tähän sitten, mikä lähtee täältä Etiopiasta Kapkaupunkiin, niin täällä on varmaan siis suurin osa niinku valkoihoisia. Ja sitten sama tuolla lentokentällä, että sielläkin oli tosi paljon niinku valkoihoisia niinku työntekijät kaikki oli niinku tummia, mutta sitten niinku matkustajia niin aika paljon oli aasialaisia esimerkiksi, mä huomasin.
Joo. Yeah, and they like sometimes doing that, pickpocketing. But they get caught within like an hour, so sometimes they just be wasting their time. Because each and every corner that they're gonna run to. No niin, nyt saavuttiin kämpille. On kuuma täällä. Täällä on vähän, joo, siis täällä on tosi kuuma. Täällä nyt on taas onneksi ilmastointi ja nyt laitan tästä pientä videoa, että millainen kämppä meillä tuli tänne. Vähän tossa piti selvitellä, että miten me saatiin tänne auki, kun tää on niinku autotalliin tehty tää asunto osittain. Sitten täältä meiltä löytyy vielä vessatila. Näyttää ihan soppelilta. Täällä on meidän takapiha. Tuolla. Me pelataan ristinalla. Niin, Selma varmaan viettää tuolla suurimman osa ajasta. Ja sitten täällä on tämmösiä käytäviä. Täällä on aika paljon näitä asuntoja. Ja sitten tuolla kulmassa on allas. Laitetaan siitä tossa lähempää. Vähän vihreähköä toi vesi, mutta ehkä se sitten vielä muuttuu ja vaihdetaan. No niin, nyt saavuttiin tänne kattelemaan tätä rantaa. Ja tosiaan seuraavaksi olisi suunnitelmissa mennä syömään. Me tavataan tää Jere ja sitten hänen tyttöystävä, jotka on täällä jo paikan päällä, niin mennään heidän kanssa syömään illallista. I think we move this one. What the serious shit? 500 players. I know, that's why you're trying to get that guy. That's what, No niin, nyt on täällä vähän pimeä, mutta ollaan saavuttu tuolta keskustasta. Käytiin syömässä Jeren ja Shannonin kanssa. Ja nyt palattiin tänne takas kotiin ja nyt testataan tää Foreamme. Ja täällä juodaan hyvää juomaa.